There you go! Oh, I got a grab. Osuit laseihin ja mä jäin vittu miettiä, että oliks toi osuma, kun se kimposi siitä pyssyn tukkiin. Hyvä oli. Täältä saa kaverei! Täältä saa kaverei! Muista, että sä voit laskea väkeä mukaan. Mä oon tippunut. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Otetaan noin mukaan. Ja nauhoitan. No handbag, no handbag. Täällä on tippuneen nauhallisi paljon. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Nauhoitan. Nauhoitan. Ota, siinä on väkeä. Siinä on tippuneen. Ota mukaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. Täytyis lopettaa laskeminen, kun mä sanoin, kun oppelet. Joo, olisiko se siinä? Peli ohi!